Jes, no niin, hyvää iltaa. Täällä oltais tosiaan ostettu uusi kamera ja nyt olisi sitten ensimmäistä kertaa kameratestissä. Tossa vähän huonosti näkyy, mut toi kantolaukku tuli mukana ja laturi tuli messissä kanssa. Kamera oli pakattu tommoseen pahvilaatikkoon, siellä oli tosi paljon talouspaperia, kun sanomalehteä aika paljon messissä. Sen sai ihan hyvin varmaan niillä pysymään paikoillaan. Mut joo, ei tässä mitään, siis otetaan pikku house touri tässä. Tässä on meikä jääkaapin ovi. Mitäs täällä on meikä olkkari tosiaan. En mä tiedä, tässä nyt tuli tämmönen kämppätsekkaus näköjään, mutta tässä ei piha näkyy, onks me ketään. Niin se ei kyllä saa olla. Vähän kammat levällään. Täytäis varmaan kohta vähän kerää noit kimpsuja ja kampsuja tosta ja laittaa sänky nukkumakondikseen. Meidän kaktus tuolla. Sap. Ihan maukas tää kamera kyllä. Kyllä tässä alle tulee juttui kuvailtu. Shoutoutit torimyyjälle. En nyt muista nimeä, oliko se joku Taneli. Shoutoutit sille. Jes, no niin, täällä olisi pikku välipalat sit tarjolla. Vähän hummusta ja vihanneksia, kurkkuu, paprikaa, porkkanaa. Oikein kunnolla. No, ihan ok. Joo, ei tässä mitään vähän pro-paineetus katella. New Japan Pro Wrestling -niminen promootio järkkäin aina kesäisin tämmösen G1 Climax-nimisen turnauksen. Siitä on tullut tästä tapitettua ja ihan hyvää viihdettä kyllä näin pääsääntöisesti. Täällä on aika kuuma täällä kämpässä, niin tuuletin puhaltaa. Työmies rupeamas hommiin. Onks sinne se nightshoppi päällä? On jo. Nice! Vittu noi on siistit. Jep. Äijä, tiedätkö mitä? Mä tarviin tätä kameraa sit kun mulla tulee eka kiertoa joskus. Koska noi on ne hanskat mitä mä pidän kädessä keikoilla. Joo, kiertojen bidi. Mä tiedä näettekö tää nyt yhtään siistiltä kun mä vaan kuvaa jotain vitun laituria. Kuinka syvää tossa on? Tää on kyllä siisti kun sä oot sen ylhäällä tälleen. Jos on niin potkii, on oppi toksi. Jos on potkii. MC uimalasit. Näyttää kyllä siistiltä tuo laineiden liputus. Tehdään sitä taas showpaineen kattelemassa ja siellä ne jättä lammettua. Kyllä kaunis auringonlasku, mutta ei tää mun kamera nyt ihan hirveen tarkasti sitä dokumentoi. Joo, lähes käymään levykaupassa. Jos vaikka jotain uusia äänilevyjä ostais sieltä. Tai siis käytettyjä, mutta anyway. Se on hyvä laittaa vielä tälleen lokakuussa lippalakki päähän ja aurinkolasit silmille, koska on joku reilu 20 astetta ulkona lämmintä. Se on syssynyt. Vetsin jotain kuvaa kotivideoita täällä. Mä tulin käymään. Mä toin teille 2 levyä.
mä kävin siellä Kaivoksen levykaupassa. Seuraavaksi mä suuntaan tonne itse koululle. Jyväskylä suomalainen musiikkikampus. Mä katson, onko siellä gradi- ja hip-hop-opiskelijat ja muutkin toverit freestyle-räppäämässä. Mäkin menen heittää ehkä pari lainia ja vähän kuvaamaan niitä sinne. Todella taidan kyllä heittää sitä ajaa joka suuntaan. Iskee niin kova, iskee sun tajuntaan. Sampo ajaa päin seinää ja siitä ei oo kellään mitään vastaväitteitä. Joo kyllä, meitsi harrastaa tietotekniikkaa. Se ei oo feikkiä vaan sovittu aitoa itse juttuu. Misokisti ei oo himmeen muttu. Mä ryhdyin räppäämään sen takia, koska mulla ei ollut kästääkään. Mä ryhdyin räppää, koska mä pidin siitä harrastuksesta. Mä haluan räppää, et mä saan ajatukset. Joo, musta tulee maailman paras matkaopas, koska käyn 11 maassa. Jaksan kohta mennä